Okei, Summer of 2015, Lyömätön Suomi mestoil. Meillä on Puppaji haastattelussa, kysellään vähän Jannelta festarikuulumisia ja vähän naisasioita, niin Puppa, kerro vähän fiiliksiä Summer of 2015. Ain't no playing like a chicken wing. We had a smoke up in the dungeon with the Mary Jane. Paras fiilis, mitäs tässä? Mä just sanoin, että tää on vähän niinku parempi versio jostain Ruisrockista. Parempi, vielä parempi. Erittäin jees. Much better. Okei, mennään Mimmi-juttuihin. Miten mikä jäbän suhtautuminen naisiin ylipäätänsä on? No, mä oon tehnyt just uudelle levylle se biisikin Tyttösä liidaat. Et mä oon niinku silleen, en mä tiedä, siis Suomi on kaiken naisten ja sukupuolisen tasa-arvo edelläkävijä maa. Täällä on ensimmäisenä annettu äänioikeus naisille maailmassa ja mä oon yksinhuoltaja äidin kasvatti ja mä tiedän, aina naisilla on hyviä mielipiteitä, mutta sitten kun ne rupeaa puhumaan musiikista, niin siinä vaiheessa voi olla vaan silleen. No mites Puppa, sulla on vaimo ja näin poispäin, niin jos sä haluat keksiä sille jotain vähän spessua, niin onko sulla joku bravuuri, mitä sä yllätät sen? No, yleensä mä laitan... En mä oikein... Mä teen mitä se sanoo, niin se on aina hyvä silleen, että ei se oikein ei se pyydä multa mitään spesiaalijuttuja, mutta kyllä mä niinku oikeastaan on semmoinen niinku pikku orja silleen, että mä teen niinku mitä se haluaa. Mä just rakensin meille puutaloa yläkerran sinne, lapsille huoneet sinne yläkerran rakensin ja mä aina teen mitä sanoo, teet tohon kasvimaan ja mä otan talikoon ja rupeen kääntämään maata. Sitten sanoin, että teet tätä. Mä oon täysin hänen niinku, hän hallitsee, mä toteutan. Mies talossa. No miten otetaan yksi vielä tähän näin nopeasti, niin miten rakentuu harmoninen parisuhde? Toimiva harmoninen parisuhde? No kunnioituksesta se lähtee, semmoisesta todellisesta kunnioituksesta. Niin kauan kun sä voit kunnioittaa sitä, niin ei oo mitään hätää, et sit voit niinku olla rehellinen ja siitä se on se todellinen rakkaus. Ei mitään. Puppa J, Lyömätön Suomi, Summer of 2015. Kiitos Janne isosti haastattelusta. Me jatketaan matkaa. Taitettavaa löytyy. Big by the boom. Palataan astialle myöhemmin. Hyvää kesää. Samoin.